sä huidot? Tuus tänne huitoon, saatana napina. Ai, vittu saatana. Ai, vittu saatana. Voit siihen auttaa minua, kun emme tämmöisenä voi mennä kotiin. Tarvii päästä johonkin nukkumaan. Kiitti ihan hirveesti. Kyllä sä oot ihan hyvä tyyppi. Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuoda tollasen japsirommun tähän mun pihaan. Koska katot mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. Mut toisaalta mulla on bisnes mitä mä pyöritän. Jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpaleen. Vittu. Moro, mitä äijä? Moro. Otetaan se persepenkki, niin päästään lähtemään. Sä sitten kerret lähtiinsä kaikki nuo roskat lattialta. Tässä pussissa ei kaljaa juu. Työnnäs kuule se sormi ihan vaan suoraan perseesees. Mentäisikö me tuonne hyppytornille tai tanssilavalle hengailemaan? No moro. Myö lähettää perheen kanssa Kaijanin sukuloimani, niin mie nyt sitten oo kylillä hetke. Ajattelin vaan ilmoittaa, niin et ihmettele. No hei, tiedätkö vittu mitään? Nyt kävi niinku niitä minun pienin päin. Ei saatana. Synnynkö uudelleen? Joskus ehkä saan tietää sen. Ylös vielä liitellen, lailla Kotkan uljaan sen. Tähti taivassa odottaa, ja tänne vielä maata tallaamaan. En tahdo vielä luovuttaa, köyttä kaulan ripustaa.